elämässä näkyy vain kaksi myynti-ilmoitusta. Kyllä mulla näkyy useampi. Ei näy, näkyy, ei näy. Poistapa tuut Naurunamo kommentista, niin mullakin näkyy useampi. Johanna, ole hyvä ja poista tuo Naurunamo kommentistani. Eikö mene viesti perille? Jollain nyt vähän isompi herne nennussa. No kenellä tahansa olisi, jos loukattaisi. Minun kommentteihin ei Naurunamoja laiteta. Otas Jenni nytkin happea. Heti kun tuo yks M poistaa ton pyyteiden Naurunamon kommentistani. Tää ei ammitella ketään. Kyllä Jenni, sulle nämä näkyy enemmän kuin yksi ilmoitus. Olet kommentoinut ainakin 3. Rauhoi kun nainen, vitut rauhoi tunnen kuin se saatanan hyväkäs. Poista sen Naurunamon kommentistani. Ylpeä vois poistaa tän raivokautisen täältä. Puhu kauemma omasta puolestasi.